Good morning, everybody, ladies and playboys, boys and girls, Neil not meant to do here. It's Thursday morning in the outside, in the sunshine morning. Thursday morning in the Thursday in the one day. One day in the Thursday morning in the one. In the syyskuun. Do. Yeah. It's the cafe time. Yeah. I'm making, this is the coffee. And making the, in the puuro. Hyvää huomenta kaikille ja mä varmistan tällä kohta tätä pikapuuroa, pikastepuuroa. Täällä on valmistumassa. Ei oo kattila, ei oo vielä toi levy päällä vielä, kun se on minuutin hetken päässä se laitetaan päälle, kun mä saan ton kahvin. Ja sitten täällä pitää katsoa, että kun eloiste kuu on ohi, eloinen kuu on ohi, elokuu on ohi ja alkaa syyskuu. Mikä syyskuun eläin meillä on, niin se on itse kyykärme, se on kyykärme. Hienosti piirretty kyykärme tossa. Se on kyy. Vebra boro berus. Syyskuun koleudessa kyy hakeutuvat horrostamaan maan alaisiin talvipesiin. Auringon taas kevään lämmittäessä kyyt palavat suoreunoille ja aukioille tarkastutuissa piha ja mikä haltti ja käärmeet ovat vartioineet talon onnea ja rakennuksia ulkopuolisilta uhkilta. Uhilta se oli niin, se on joku haltijakäärme. Ja kuka se on? Ja Pirkka. Se on Pirkan päivä tänään, kattokaa. Ota Pirkka ja voi hyvin. Pirkka. Se on Pirkka sitten tänään, onnea, niin onnea Pirkalle sit vaan. Hyvä Pirkka. Joo. Ensimmäinen päivä sitten syyskuuta. Näin se vaan menee. Eikö se ole hienoa? Kun syyskuu alkaa, niin nyt se kahvi täytyy laittaa äkkiä pöhähtää se kahvi. Aamulääke on otettu. Ja samalla otettu, kun ei hirveesti tota D-vitamiinia auringosta saa, niin sitä otetaan pillerin muodossa. D-vitamiini otetaan pillerin muodossa, kun sitä ei aurinkosta hirveästi sua tossa. Ja nyt se kahvi äkkiä pörähtää toi. Ja kahvina meillä on tällässä nykyään sitten. Tällainen on kahvi, tällä kertaa on kahvi tämmönen. Beyond Blonde. Premium Italy Style Flater kahvi. Italia kahvi. Ei mitään mestarisekoitusta. Mokkakahvia ei nyt laiteta. Nyt laitamme kunnon kahvit naamariin. No, mitä tää? No, voi. Elekatti, kun mä lähtee käsistä niin saatanasti. Perkele. Täällä on kaksi mokkamasterin alkuperäistä. Näitä kaksi tällaista alkuperäistä kahvimittaa, mutta mä en sitä niitä nyt käytä. Ne on kahden kahvin mitan verran, mutta mä käytän tätä. Tällaista metallista. Ne lähti vaan käsistä äsken, niin perustiin. Yksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seitsemän. Kerta kielon päälle. Noin. Mikä tätä nyt vaivaa niin perkeleesti?
Kyllä se sinne mahtuu, kun laittaa, mutta kun se välillä kadittaa niin, että ei mitään rajaa. Nyt se äkkiä se kahvi tulemaan tulille, että kahvi tulille, että mä saan keittää puuroa. Nyt se kahvi äkkiä se tulille. Että voi alkaa keittää puuroa. Hampaat mä jo pessy. Mun ei tarvitse juosta hampaita pesemään, mun on pesty jo. Tänään mä ajattelin käydä katsomassa, jos mä saisin Putkesportista itselleni uudet ulkoilukengät, missä on Gore-Texi pinnoite. Gore-Texi pinnoite. Sain synttärilahjaksi K-lahjakortteja pari. Minulla on K-kaupan lahjakortteja pari. Eiköhän niillä ja muutamalla kympillä niin saa uudet kengät, niin laittaa muutaman kympin lisää tossa, niin eiköhän niillä sitten, kun tuonne Putkesporttiin käy toi K-kaupan lahjakortti, niin eiköhän niillä saada sitten uudet noi ulkoilukengät, mutta meikään sanon se ongelma, kun lättää jalka, niin ne kengät menettää sen pikkusen muodon, mikä niissä on, kun on lättäjalka. Ne ei ole mitkään, sieltä Putkesportista ei saa äijäkenkiä, eli semmosia bootseja, vaan sieltä saa ulkoilukengät, niin kuin meikäläiselläkin on ulkoilukengät. Mutta ne bootsit saa sitten erikseen tietystä liikkeestä. Näin. Nyt kun on sitten laitettu toi kahvinkeitin tulille, että tulee kahvit, niin äkkiä tosta voidaan heittää toi päälle. Ja rupeaa katsomaan tänne suuntaan, kun tätä puuroa sitten tässä tehdään. Mä rupeen tekemään tässä puuroa ja Näin se vaan, täällä alkaa valmistautua puuroja. Tai voihan siinä tämmösenkin vetää sitä kaapasta naamariin tässä äkkiä. Näin, minuutissahan tää tulee, kun tää on pikapuuroa. Minuutti, keität ja sulla on puuro valmis. Puuroa ääntä kohti. Näin. Mites toi kahvi sitten täällä jakselee? Se jakselee täällä hyvin. Hyvin se jakselee, toi kahvi tulee täällä sitten. Kahvi tulee. Jolkottain tulee kahvia. Me sitten siirrymme puuron pariin. Me siirrymme puuron keiton pariin. Mut joo, katsellaan hetken päästä lisää, kun tää puuro on tästä valmistettu, niin, ja kahvi on suotu tosta valmiiksi, niin katsellaan hetken päästä lisää. Jatketaan kohta. Täällä ollaan. Puuro on valmista. Kitusiin vetämistä. Tai puuro on valmis. Ääntä kohti sitten vaan. Mä voin sillä aikaa laittaa tosta leivän pahtimeen.
leipää pahtimeen. Ja meillä on leipänä mikäs se muuta kuin reissumies. Tai vaistovie. Näin se vaan on meikäläisellä, että reissumies, ainoa ja ykkösleipä. Ja toi leipäraati, mikä oli tuossa Iltalehden haastattelussa, niin niiden makuaisti oli jonkunlainen, kun ne antoi tälle reissumiesleivälle 2/5, niin minkälainen maku niillä on, niillä oli sillä Iltalehden haastattelemalla leipäraadilla, joka maisteli leipiä ja antoi tälle reissumiehelle 2/5, niin minkälainen maku niillä on, kun ei voinut antaa sitä, kun ne ei antanut sitä 5/5. Ja tämä on 5/5, ehdottomasti. Siitä ei yli eikä ympäri pääse. Se on niin paras leipä, mitä ikinä on. Tummasta leivästä voi, sen tummasta leivästä voi sanoa kuin 5/5. Se ei olisi 2/5 nähnytkään, mutta mä en tiedä mikä makuraatisia on ollut tekemässä, kun mikä makuraatisia on ollut antamassa pisteitä, antamassa niitä arvosanoja niille leiville, kun ei toi mukaan niiden makuraati ei antanut tolle reissumiesleivälle kuin 2/5. Niiden makunystyröihin ei kelpaa mikään toi reissumiesleipä. Nonni! Nyt voi sanoa, että nyt on kyllä kunnon juustoa. Juustona meillä on Reibon 17-prosenttinen ja lukee kermajuusto. On tää kyllä juusto, voi morjees, nyt on juusto. 5/5. Tulee tämmösiä kunnon siiva, niin kuin sinä. Kun sinä Pirkan kermajuustossa ei tullut, sit ei tällaisia siivuja oikein saanut leikattua millään. Oli se kyllä niin semmoista juustoa, ettei sitä saanut kunnolla leikattua tollasia. Sillä ei saanut kunnon siivuja leikattua sillä. Siitä Pirkan kermajuustosta ei tommosia hyviä siivuja saa. Tää on ihan erilainen juusto. Tämä Rainbow juusto. Tämä. Tää on hyvä. Tää on parempi tämä. Tää on paljon parempi tämä kuin se Pirkan ranskalainen. Taisi olla ranskalainen juusto, se Pirkan juusto. Se oli heti semmoista kumimaista, mistä ei oikein siitä ei. Siitä ei meinannut saada millään tällaisia niin kuin tällaisia kunnon oikeita juustosiivuja. Siitä ei saanut siitä Pirkan juustosta. Tästähän saa oikein hyviäkin siivuja, tämmöisiä upeita juustoslaisseja. Saa tolle leivän päälle sit laitettua näin. Ja sitten ääntä kohti, että käy. Ja tästä vielä maistellaan vielä yksi tämmönen juusto, pelkkä juusto. Mihin mä laitan kukkosoosia ja ääntä kohti. Joo. Semmonen tapaus. Tällä kertaa. Ei tässä nyt ollut sen ihmeempää, että puurot naamariin, puurot kitusiin ja sillä sitten nousemme ylväinä tähän päivään. Tähän torstaipäivään, kun saamme puuron kitusiin. Tämä ei ole sitten juustopuuroa. Ei ole juustopuuroa, jos joku ihmettelee, että onko se sitä Sakutin juustopuuroa, niin ei ole juustopuuroa. Täytyy koittaa tällä Reibon juustolla tehdä sitä juustopuuroa, mutta nyt tämä on pelkkä puuro ilman suolaa. Siinä ei ole suolaa puurossa, siinä ei ole mitään puurossa. Se on pelkkä puuro. Tarviiko patapataa?
ei tarvitse patakataa onneksi, vaan tarvitsee kuumaa vettä. Kuumaa vettä tarvittiin, ei tarvittu patapata hinkkausjuttuja nytte. Mut joo, tämmöstä. Maise taas tästä sitten. Ai että, mikä puuro. Mm. No näin. Mm. Toimii. Toimii loistavasti toi kukkosusi tuossa tässä puurossa. Se on vasta leivänpälä. Se on vaan leivänpälä, se ei mene tuota puuron makua pilaamaan nytte. Kukkosoosi ei ladata tänne, muuten taas liian tulinen. Tää puuro syödään tästä. Pelkästään ja sitten makua antaa leipä nimeltään tumma leipä reissumies kukkosoosilla. Se antaa sen maun. No. No. Mikä tänne tuli? Mikä tänne tuli? Mikä tänne tuli? Oi. Piru. Miksi mä tätä juustokupaa saanut auki, saatana? Mikä tällä on? Vitsi, tää on tiukassa. Lähtihän se auki. Juman kautta, kun se kanitti tiukka. Se oli tiukka. Se oli ihan oikeesti tiukassa toi juustokupu. Mä en vaan, jos te joku luuli, että mä leikin, mä vaan pelleilin, että se oli tiukassa. Se oli oikeesti tiukassa, kun tää on väännetty tähän. Tätä ei väännetä tästä. Tätä ei väännetä kovin tiukkaan, niin sen saa sitten tämän juustokupun saa myös auki. Kun mä olin vahingossa vääntänyt sen liian tiukkaan. Tarkoitti sitä, että ei oikein ihan saanut auki. Se oli mennyt liian tiukkaan, se juustokupu. Nyt! Otamme äkkiä. Kyytipojaksi kahvia. Älkää hairahtuko syömään tällaisia. Älkää hairahtuko syömään tällaisia. Liian suolattuja. Ei ole tulista, vaan suolattuja. Noin 1/5. Paketille mä annan pisteet, kun se on ihan jännän näköinen toi. Tämä layoutti tässä. Ja tämä laittaa ihmisen niin kuin mielenkiinnon, että olisiko nämä hyviä. Mutta sitten kun se katsoo tuotetta, näitä tuotteita täältä, niin se pettyy pahan kerran, pahan päiväisesti, kun tässä sanotaan, että spices, että on spicy chili, niin sit se katsoo, aah nyt ne on tulisia, sit kun se ottaa, niin se pettyy pahan kerran, niin kuin meikäläinenkin petyin pahasti, että ne olisi tulisia, niin se olikin suolattuja, ei tulisia, vaan suolattuja niin, että sun on suutena suolaa niin, että lähtee. Kun sä olisit suolaa vetänyt suoraan suolapurkista. Ja naama huutaa, tai maha huutaa hoosiannaa, kun se on suolaa niin, että on suolaa niin, että lähtee. Ja suussa maistuu semmonen suolanmaku, ettei ole mitään rajaa. Niin siinä on huijattu ihmisiä. Siinä pettyy pahasti, kun se tulee se, että nyt on tulista ja sitten tulee se suolan maku tulee suuhun ja sä oot sinä, kun on suolattu, on niin suolattu. Ja kun tässä sanotaankin, että tässä on suolaa, tässä on 1,35 grammaa suolaa, se on aika saatanasti. 0,35 se voisi olla ehkä totuudenmukainen. Mutta 1,35, niin se on jo vähän liikaa suolattu. Näin.
Mutta nyt puurolle ja kahville. Näin se nyt menee. Käy sinäkin puurolle ja kahville. Näin. Että jaksat. Ai ai, kahvit on kohdallaan. Nyt näihin kuviin ja näihin herkullisiin hetkiin täältä. Ja auringollista torstaita kaikille. Vielä voi sanoa, että aurinko paistaa risukasaan. Kohta se ei paista enää risukasaan. Kun tulee talvi ja lunta ja pakkasta, niin aurinko ei paista risukasaan. Se paistaa silloin lumikasaan. Tai paistaako se ei sinnekään silloin talvella. Mut näin. Mut nyt. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Puhdat naamariin.